Ossi. Kokis pullo On kadonnut. Ei oo totta. Nyt kävi näin. Me etittiin koko kuu ympäri, ei missään. Rautanaula. Mitä nyt? Kokis pullo On varastettu. Mitä? Oot sä ihan varma? Miten niin varma? Jos mä en näe Kokis pullo siinä, minne mä sen jätin, niin miten mä en vois olla varma? Tuolla on Espanjassa. Pöllitty se on. Missä maassa me nyt ollaan? pullo Saa auki melkein millä vaan, jos osaa. No miksi ne just kokista. otti? On se siellä ollut Viinaan. Mun kokista. On hyvän tuulen. Kokista. Hei tyttö. Hiljaa! Tai sit sä itket. tuota poliista. Kyllä. Nyt tehdäänkin rikosilmoitus.